Ui, helvetti! Kas pääs kuolleen! Mä et sen vielä tiessä. Tuossa. Missä? Nap, nap. Akku, akku, akku. Kivellä. Kiinni kivellä. Missä? Heti seuraa kivy. Kun on kaksi pätkiä. On 4 noin. Kukkulan päällä ainakin yksi. Mikko oikealle! Ole! Ota molemmat.
pellin taa. Teppo jo. Konepellin reiis vaan. Ammu suosta. Ammu nyt. No. Keskipukka vasemmalla puolella. Oli aika vaja. Mä en sitä hoppi nyt päälle, kun tänne eteenpäin. Mä en tiedä, miten pääsit toimii. Ehkä toi riittää. Käykö sä käydä hakee? Kierrä ympäri vaan. Ah, se oli siis. Pass! Eat the yellow one! Eat the pink one! Right way, come in from the right! Oli hieno rynnäkkö. Hyvä pajat!